Nää on ihan nopeasti. Ensin. Ystävyyttä päälle, siinä on pelisäännöt, se on ilmasta tuli meidän tänään ollaan nyt jätkät päin. Terveysäännön tänään välitään kielen, tänään on hermot kielellä, tänään sen meni chatissa linjalla, ota rauhassa. Pistä palaa noin, me juoda ES, lähitetään koko yö, hoidari ei mitään, mutta syöpäilytasojamme ihailee illalla pari. Ei pysty meillä lain, ei juoda ES, lämmitetään koko yön, niin pitää ja hodari ei mitään muuta. Pelisäköjämme ihailee miljoonat pari. Mennään uuniin, että meillä on lani, ne ihmiset tytöt. Ja sosiaalisuus, tietokoneettomuus, paljon ulottuvuus on pelimaailma syventänyt. Se tänne synnytynyt, luettapeja mä on kehittynyt. Meillä ei pärjää aivan kuka tahansa. Nyt roolaa ja kanssa me unet ennaltakin turha liikunnalla unemme ei tarvita puntiakaan. Tuolla ES lämmitetään koko yö, mikropitkoja hodari ei mitään muuta syöttänyt tätöjämme. Me pari, ei pysty me lani, me tuolla ES lämmitetään koko yö, mikropitkoja hodari ei mitään muuta syöttänyt tätöjämme ihailee miljoonat pari. Ei pysty me lani. Minä haastaa, tervetuloa koittamaan. Minä tavan voittamaan tänään, me pelataan perässä sekä voli. Liity meidän laniin.